Stop flying, you are cheating. No, stop. Ota gravitaation päällä vaan. Okei, mä otan. Ei cheatata, ei saa cheatata. SV gravity. Eiks default on 800? Kyllä. Joo, okei. SV chats 0. Nice. Hauska fakta. Jos pelaajamäärä on isompi kuin 3 ja haluaa adminit cheatata, niin SV cheats pitää olla 2. Oho. Metaru tällä. Jos se niinku tekee se niinku oikein pikas eestä ja sitten painaa taaksepäin silleen, että näyttää, että sen niinku jalat mukavasti kovasti yrittää tasapainotella ja sitten whoops. Ei saatana. Lähtikö sä sodelle se? Joo. Mitä muuten toi Tyrssi säätää? Mä laitan näitä kaikkia asetuksia. Niinku nauhoitusasetuksia. Classic mode. Mikä vitun classic mode? Classic mode, eli siis se periaatteella heittää Svencope-aseiden tilaa Half-Life 1 aseet. Joku Ei, se lähti pois. Joku valitti siitä, että toi Svencopein omat taistot on ihan paskoja, että niinku ei tykätä, että se on granaatiheitin jne. Koska ne siis sen toisen aseeseen, koska vittu siinä aseessa ei voi olla granaatin heitintä, koska realismi. Näin tätä äänen tasoitukseksi täältä sotilata hiukan hiljaisemmalle tuon sun mikkis. Vieläkin vai? Joo, vähän. Yksi pykälä olemassa, onks nyt hyvä? Ketä on? Sano metalli jotain. Moi. Ja nyt sano siihen. Sori. Perkele saatana vittu. Jumala. Okei, nyt on hyvä. Mut joo, mä vaan nauhoitus ääni niinku juttuja. Mä en tiedä, kun vittu Windows tuntuu resettaavan noin kuin paljon tossa aina vähän väliin. Okei, onks nyt pelissä näkykymiä? Hei, kattokaa kun mä hyppään. Siinä sä oot, joo. Now we need sode. Venäjä asentaa Hamachia. Joo. This may take a few moments. Niin, Nano näytetään Tyrtsiä siihen stereona. Mistä kohtaa tästä kohtaa? Mennään kahdestaan. Joo, siihen kahdestaan. Tyrtsi voi vaan katsella siinä vieressä. Ai, se lipesit jo nyt. Tyrtsi, please. Hei now. Viereen. Se on tehdä paremmin. Tyrtsin pitää vaan kattoo. Okei, nyt... Teettekö nyt tätä paskaa? Ei nyt vielä. No. NYT. Olipas tyhmää. Mä kittuun. Jalat lipee. Ai saat. Vittu, teidän olisi pitänyt nähdä ne hienot animaatiopukit tuolta meiltästä joskus aikoinaan. Vittu. Mikään ei ollut niin hauskaa kuin ne mun tekemät mallit. No, mulla pitäisi olla varmaan itse asiassa jossain vielä vanhassa asennuksessa. Mä näin itteni. On mullakin. Näin joku mopo-tyyppi, mitä hittoa? Mä näin itteni. Ei vittu muuten, olisit ollut saatana eilen pelaamassa ihan total bullshitteri meneillään. Joku servo vahingossa vaihtoi Break Free 2, eli se on periaatteessa Sonic-kenttä. Niin se latautti pelaajamodellit, niin voi pyhä vittu kun joku keksii, että hei näissä pelaajamodelleissa on hyppyä niin erikseen. Kaikki vittu menee siellä ylisuurina Shadowina ja vittu hyppii ja jumalauta sitä korvaraiskausta. Ei, toi aloitu toi härveli, vittu. No, vittu, joku meni liian eteen. No, ihan sama. Ihan sama. Let's not leave this bridge. Oho, se asentaa ajuria. Mahtavaa. Pitäisikö munkin Mikä tää kipinä on? Näettekö se kipinää? Ei. Tyrtsi, tuleeko se kipinä, kun sä painat M? Joo. Joo, se on sun oma kipinä. Se meinaa sitä, että sä käskit periaatteella monstereita käveleen siihen, mitä sua seuraa. Tää on mun oma kipinä. Joo. My own spark. Kipinä Mikko. Client-side kipinä, lol. Miten huutoja tehtiin? Z ja X. Hei, meitä on vittu 4, voidaan pelata PMStä ja se 4 tiimin versiona. Joo, itse asiassa hyvä idea. Aiotaan pelaa siis Half-Lifea sekä kampanja vaan läpi. Tietenkin perseilemällä, mut kun siis mä ja Tyrtsi ei olla pelattu Half-Lifea ikinä, niin mut siis sen jälkeen vois kyllä koittaa PMStä ja se on uusi kenttä. Okay. Tulee ton mukaan. Se on periaatteella
No, ota Pokemoni, tee se kentäksi. Tunge Sven kooppi. Mistä mä löydän Scientistin? Mä haluan Scientist taas. Se on kyllä aika scientist, mikä toi... voiko tässä pelissä zoomata? Tää on Einstein. Periaatteella voi. Mitä? Sun pitää kirjoittaa konsolin default aivo FOV ja alempi kuin 90 zoomaa sisäänpäin. En jaksa. Niin, yllätyin. Pitääks Hamatsin, kun se kirjautuu jollain vitu login ID:tä? Joka täytyy ihan randomi. Ei vittu, ei todellakaan kirjaudu. Mikä tää? Käytätkö sä OBS? Tatti. OBS ei kukaan mikä. Käytätkö te OBS:n auttamiseen? Joo. Miten tässä, kun tää kuva ei ole koko siellä niinku... Tää on vähän niinku zoomattu tässä OBS:ssä, kun me yritetään nauhoittaa, niin miten se pystyy niinku laittaa poispäin, että niinku kaikki asiat tulee niinku siihen? Right-click ja solta ruutuun. Ne. Ja tää on suomeksi. Täällä on niinku projektori koko ruudan esikatselutila, esikatselu lisää, järjestää vaikka koko poistaa uuden nimen ja ominaisuudet. Oliko sitä kysymys? Joo. Hyvin. Mä haluan täällä. Sovitaan ruudun. Uusi seksipiiste. Te muita. Oh god. Ei vittu! Nurse! Joo, se on sitä Day Hunger modisarjasta. Joo. Mitä vittua, tähän pitää oikeesti kirjautua sisään. Et sä oot tosissas. Nurse, you didn't take your pills. Nurse is dead. Nyt mä saan tän J-napista okei. Ja let's see. Player model. Mikäs noista on nano? Tuo. Sviisalkuinen. No Jaska! Oh my goodness. Mikä Jaska? Toi litteet naamat nyt oikeesti. Mitä vittu password you entered is incorrect? Mikä siellä on SV-password? Paska. Pienellä. Joo, okei. Sinä sait yhden uuden sähköpostin. Look me verify your account. Poista. Selene. Hyi! Mikä olet? Oh, dirty that's hot. Mä en edes näe itseäni, mutta mä oletan myös. Paina jiitä. Jos se toimii tuossa kameratilassa, en tiedä. Eikä Se heiluttaa kameraa ylös ja alas. Terve, sori. Enää mä en näe vielä peliä. Lataa. Mä näen sut. Näistä vittu! Onko se... Ops. Mitä taas? Mun piti panna jiitä. Niin, onko tällä hyvä naama tällä hahmolla? Mä en näytä naamaa itse. Ei, mutta se on just sen takia hyvä. Aikaa täällä. Hei, Tyrtsi, tiedätkö mitä? Hei? Oha! Mitä tapoiko sä mut? Ei. Mutta se räjähti vereen. Alkaa tappako tätä peliä. Hei. Metal. Joo. Kato, onko se sä? Joo. Ei vittu, toi oli aika jepa, jos sä sivuhyppää. Joo. Okei, meidän pitäisi varmaan edetä tässä jotenkin eteenpäin. Mitä vittua? Ei kun tää on tätä magiikamme vaan perseellä 247. Kontrollit on väärinpäin. Mitä vittua? Mitot No väärinpäin. odotetaan Sodea nyt sit taas. Toimiipas tämä hyvin. Reliable. Mistä napissa sille voi puhua? Eetä. Tyrsytä tänne. Tränkyttää eetä tän kohdalla. Mikä ettei? Oho! Oh. Catch me later! I'll buy you a beer. Kick punch. Sode puhui jotain, mut mun meni ohi. What? Nyt setissä. Niin pin code. Oi. Minne sä meet? Ei sinne. Okei. Jää sinne ja sä pääset pois. Eka ruutu ja sova pelkkää tätä. Se näytti kissalta, joka yritti niinku mennä semmoista uhutta pakkiin pitkin. Okei. Oi, mä selvisin. Hei, Metal, kato alas. Missä sä Toisella puolella. Toisella puolella. Sä, kato, tänne.
Mä hypin. Tuolla, kato taakse. Kato taakse. Täällä, alhaalla. Oh, Moi. herra jestas. Siihen se oli, jos pääsi. Noniin. Ei vittu. Eiks meillä flashlightia tai mitään? Mikä on flashlight? vielä. Ai niin, meillä on suitteja vielä. Niin. Ei fursuitteja. I want my fursuit. Oh, by the way, custom sprays are working. Okei, niin on näin by the Mistä way. napista pysty sprayia? Se on default U. Oho, siinä se onkin. Me voidaan jatkaa. No. Ai se meni Ei, jo. ne meni jo. Ei! Jätti meidät jälkeen. Fuck. Ja niin meeppo. Miksi te kaikki on kuolla? Okei, te pääsitte takaisin. Oh. Te ootte sitä kättynä toisiinsa silleen. Lataa vielä, joo. Ai jaa. Sitten liikkuu. Okei. Oi, se toimii. Beautiful. Kaikki varmaan heti hyppimään kaikkialle. Parassa kasarta parassa. Missä toi take cover voi huutaa? Xstä. Täältä. Nyt te menitte. Me etsitään jotain siitä. No mä puhun Mulla näille seikkailee. tiedemiehille vielä. Ai jaa. Tapaan ne. Rarju. Mä lähdettiin vähän eteenpäin. Ei saa speedrunnaa. Eikö nyt sovittu? Mä menin tänne, mutta täällä ei mitään, ei kannata jäädä sinne. Joku hyppää sen päälle. No, hyppää mun päältä sen päälle. No. Ai, älä työtä mun. Se lähti reviivaa. Ui, toi... Jos katon nää äkkiä. Minne? Missä oot? No tää mistä ku... okei, työ näihin. Tää... No ne on paniikissa kaikki. Niin, joo. Tää valkoihoinen mustahiuksinen heppu, niin se rupesi niinku tyhjää niinku pumppaamaan lisää keuhkoa. Kuinka paljon ihmisiä tahoit Mistä siellä? näitä tiedemiehiä tuli? Kaikki tuli kattoo, kun täällä tehdään. Mä täällä on Jees, yksi niistä. Tappakaa hänet. Älä respawnaa. Respawnaa. Onks tää muuten AI jotenkin? Anna olla siinä. Odota hetki. Ei vittu se pukaa. Painat zetaa. Ei vittu se pukaa, se ei osaa tulla sun lähelle. Oho, toi osas tulla tänne. Mitäs vittua? Se vaan kattoo sinut. Hei, me ei päästä eteenpäin, kun ne kaikki on mereellä. Oi, kato, se parantaa sut. Teiks mitä? Mitä? Oudoinen animaatio tulossa. Oh. Oi! Oh, flop. Ei mä en pääse pois. Ei päästäkään. Mä en pääse eteenpäin. Help. Ei vittu. Hei, hypätkää. Älä saa kuole. Ei sun pitänyt kuolla. Nyt lähti pois. Ei, se on melkein edessä. Mä menen eteenpäin. Tuun takas. Mentaliitte. Mikä tässä on story? Hyppiä kyyky. Minne te menitte? Mä en tiedä yhtään minne te menitte. Mä menin niin baariin. Mä löysin te. Mä menin väärään suuntaan. Ai joku tuhos tän jo. Juu, No. mitä? Täällä on kokista. Nyt on kokista. Nyt on kokista. Joo. Mun pitää Pääsä vaan tulla kokista. takaisin. Mennään ottaa fursuitit päälle. Ei voi, meillä ei oo niitä malleja. Minne te menitte? Täällä on neljällä. Tää on oikein muokattu sillä, että jos täällä on 32 ihmistä, niin tulee 32 tommoista suittia varmaan. Ei, siellä on Jee, neljä. kattokaa Onko se aina hieno 4? pukupullon. Siellä on aina 4. Okei. Mut ennen oli 2 vaan. Eiks ollut sit? Ai, tää on huonekin. Oho. Siis minne pitää mennä? Hei, Zoe, kato tätä mun hienoa powersuittia. Eikö sekin hieno? Oi vittu. Oh. Vittu mun tieltä. No, mä menen sit takaisin kattoo kokista. Vittu, kun mä istunin pois tieltä. Meidän... Nataan noita. Resti. Me nataan niin. Tai sitä. Yhtä. Mihin se jäi? Häh, minne? Tänne. Sinä, hae suitti. Mikä suitti? Ai, eikö sä ottanut Tänne. suittia? Mene, sinne. En mä oo siellä käynytkään siellä huoneessa, kun Soda oli tiellä. Ja sun pitää mennä sinne. Ei jää. Ai, fursuitti. Kato.
Se on tärkeä, koska muuten sulle flashlightia. Oh. Eikä nää pudiakaan kyllä. Jes, nyt mennään takaisin kokishuoneeseen. Ja. Important as fuck. No, don't go to kokisuone. No. Flashetään sitä kovasti. Flash. Final flash! Solar flare! Siitä sai. Et vie mun kokista, homo! Hei, tänne. Oh, salari! Wow. Secret. Mun päältä joku hyppää. Joo, oi, sä päästään. Ja sitten tyrtsi. Tyrtsi. Missä vittu sä asat siinä? Erittäin. Salari. No, Salari. Salami. Salari. Miksi? no hei. Kato, sulla on jalka tuolla sisällä. Kokisitus. Aivan kokis. Joo, mä menen eteenpäin. How dare you? Wow. I'm going forward. I'm fast forward, man. Mitä vittua? Mitä? Katotko sä alaspäin vai ylöspäin? Mulla on näkymä ylös alasin tällä hetkellä. Hatsui! Oh, inventori. Mä oon jumis, en oo enää. Okei, mistä tää on? Mennään tänne. Mä oonkin ukapuka. Tää on se vanha G-mode. Mitä tässä lukee? Missä? Oh. Ei vittu. Tää on uusi teknologia. Minecraft-tekstiä. Wow. Haluan nähdä, kun ne kääntyy uudestaan. I have not experienced this before. Oi! Joo, okei, mennään. Working as a team. Technology. Oh. Missä on nappi nopeasti alas? Hei, mä tuun yläpuolelle. Sinne meni. Tässä on TikTokki. Oi. Jataa. Tää on pimeä, valot päälle. Puhutaan tiedemiehille, ei saa mennä niin kovaa. Täällä on kovasti asiaa. Ette ymmärrä. Speedrun tactics! Laser! Vittu! Kato! Laser! Caution laser! Excuse me. Saatana. Kohta tulee ensimmäinen pelin sisäinen kutskene. Mr. Tofu. Kato vettä. Siellä voi hyppää päällekin. Luokevettä. Mutta siinä tosiaan on vettä. Haluan hyppää tonne noin. Missä metalli on? Jäästykö metal? Se meni veden päälle. Perkoraa. Mutta kun toista ei ymmärrä. No niin. Eivät ymmärrä minun outoja harrastuksiani. Oh. Chaos Control Room. Oi. Oh, täällä on tiedemiehiä. Skip! No clip nopeasti tonne huoneeseen. Vitut. Älä yrittää puhua teille. Yrittää. Älä puhu. Painosanalla yrittää. Niillä on oikeesti asiaa vai? On. Jos sit interruptaa, tää kestää vaan pitempään tää kohtaus. Joo, ei kannata Eli puhutaan täällä enemmän. Please, gentlemen. Oi. Disco Inferno. Tää tekee jotain. Ai. Oh. Hei! UKS Control efektejä. Mitä sä teit? Kato, tää on eri värinen. Tää tarkoittaa varmaan jotain. Miksi on eri värinen? Ei saa, mä haluan mennä tänne. Hei, hyppää tohon toiseen. Hyppää tohon toiseen. Kato, tässä on rikkinäinen reikä. Se varmaan tekee asioita myöhemmin. Vittu, mä menen sinne sisälle. Menkää nyt alas. Rest. Miksi tää ei liiku? Ai, koska sä oot täällä. Älä liiku!
Excuse me. Ai vittu. Metal was so smashed. Excuse me. Mä olen jumissa. Mitä vittu noin ovet tekee? Mitä ne ovet? Metal, missä oot? Tää on ihan alussa. Oi ei. He is fucking crust. Meidän pitää käyttää TPtä. Ei. Mä en Ei kyllä tässä ole löytää. semmoista. Okei. Okei. Tää hissi. I approved his. Ajaa. Yritän löytää sinne. Miten bunny hop tapahtui? Jump AD hiirliike. Vähän vaikea selittää lennosta. Mä oon täällä aikaisemman hissin luona. Löysin sen tää tänne saakka. Haetaan auto itsestä oikein. Oh, moi. Onko se täällä? Sude on tossa. Ei. Vei. Ei kante pelikaan. Ovi auki, tää tapahtuu hirveitä. No. Hissi on horror. Mä en Mä mä en sitä olen ollut tällä kertaa. Oliko se siinä? Liiku. Oliko se siinä? Oli. Noin pieni hismatka. Meillä taas tippusia. Fucking perfect. Miten mies? Go inside! Nyt ei Miksi kuole. meillä ei oo pyssyjä? Me tarvitaan pyssyjä nyt tässä vaiheessa. Tarvitaan. Mikä valo toi on? Älä mene sinne. Tänne Hoita vai? kutskenen. Älä tee sitä. Ai, Mennään. mä haluan Level toisen. change. Oh, okei. Olisi pitänyt vaan ottaa se level change. Se oli tärkeä cutscene, et sä Se on ymmärrä. kaikki kuolleet. Aha, okei. SS. Grade will be deviating a bit from standard analysis procedures today. Nam nam nam. It's done with good reason. He menkää noitten päälle. Asia selvä. Opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet. Menkää noitten päälle. Asia selvä. Stable. Now, if you follow standard insertion procedures, Meni pois. fine. Hei, sä blokkaat sitä, se pääsee eteenpäin. Though I will admit that the possibility On mä annan sun päällä. Yes. Ajaa. Kuinka sä pääset? Pääsitkö sä klippaa sinne katolle? Ei onnistu. En pääse. Serious? Oho. Oi vitu reliable channel overflow. please leave me alone. I don't get it. Kaikki oli niin täydellisesti tässä servussa jo aikaisemmin. If you'll just excuse me, Gordon. You'll just have En mä tiedä, se riippuu mikä servun reitti on tällä hetkellä. Mitä vittua Tyrtsi? Mikä tää on? Mä menen tänne. Sudella smashed. Täällä ei oo mitään. Onpas. Tänne näin. Katolle. Minne? Ylös. Missä tää? Tänne, kato miuta. Missä sä oot? Kato, mä oon täällä ylhäällä. Oh, how do I get there? Oh. Pikapuut. Oh. Hoi! Hei joo! Oh no. Oh no. Ariuvana se puku. Pip, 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 pip. Hei, Sode. Tuu käyttää Facebookiin munkaan. Pelataan Candy Crushia. Missä se on? Mitä? Missä? Jee! Ei, et sä tarvit sodea. Candy Crush. Miksi te päästään? Kauan räykkytysääni. Best game. Good. Me voitettiin Candy Crush. Wow, toi hyperkollision activatori lähti pyöriin. Oh fuck yeah! Bitches. Tyrtsi, kato tänne ylös. Stack. Of course, why not? Oh, laser, mä haluun sinne. Hei! Mä tipuin. No mä voin ne laaseri, koska mä kuoppanin. Laaseri antaa teille lisää voimia. Noista tulee Bolt kohta. Oh, zip zap superi bappu piribu. Mistä Trillia Suicide? Yes. Oh, mikä toi häkki on? Mennään sinne sisälle. Me Tyrtsi mun päältä. Okei, oikeastaan tää on parempi vaihtoehto. Joo, hei, sorry. hei, Joo. hei. Älä pilaa kaikkea. Oi, Onko se joku force field, ettei sinne pääse? Kai, nouse. Joo. Hyppää, niin pystyn nousta. Noin. Oi, noin. Aa. Kato, mä ilmassa. Vittu.
Tää pitäisi ilmestyä kohti jotain. Hei, päällä. Ai, Koita mennä. Oi! hei wow, hei mä... Missä mä oon? Älä vaikka sitä. Kehellä. Vai juoksee sinne. Se ties lisää laasereita. Mitä vittua tästä pelissä tapahtuu? Tervetuloa 90-luvun parhaimpiin peleihin. Tää on sellainen efekti, just kun, jos pistää Pleikkari 1 levyn sisään ja kuuntelee biisejä, niin tulee tällaisia efektejä. Mitä vittua? CD-levy. Niin. Lol, just. Eikö pitää mennä sinne niinku vittu cinema-moodiin? Ikinä älynnytkään edes. Oho, On vielä sähköä, menkää sinne vielä kun voitte. Mikä tää on? Oho, siistiä. tää onks sen? Mä rumia. Se on hieno paikka. Oh. Kauheen hätäytystä sakkia. Mitä nää on? Onks nää niinku pahiksi? Mä spreijasin. Minne sä menet? Sode vaan haistuttaa vitut ja lähtee johonkuun. Ei saatana. Jo, todella pingi 1800. Okei. Ja enää. Mulla se on kyllä 40. Nyt se on 40. Mitäs vittua? Se, ennen kuin varmaan ehdin joinata ehkä. Tuli semmonen. Lol, just. Kaikki kuolee ja lähtää karkuun. Miksi sitä blokkaa koko ajan? Kiva. Minä olin Mä en kestä tätä enää. Mikä vitun survival mode? Fuck that. Se meinaa sitä, että jos nyt kuolee, niin ei pysty respawnaamaan ennen kuin löydetään sinne respawnauspiste. Elikkä Tyrtsi joutuu katsomaan nyt Observer-tilassa meitä. Oi saatana. Eiks me pystytä mitenkään tuomaan Törtsiä takaisin peliin? No siis pitää löytää toi semmonen kiva ikoni, mikä pyörii ilmassa. Ettei pysty pelin asetuksia vaihtaa vaan, ettei tää No, ois... ei enää pysty. Miksei? Koska teillä oli se vote siellä HLSP-kampanjan portaalissa, että halutaanko se enaploida. Missä vaiheessa? Vittu, se classic mode. Ai se meni kylläkin se vote-juttu ohi, että se lukee failed to vote. Sitten se defaulttaa tähän tilaan, että survival ja No, ei... tapetaan kaikki. Niin tähän itsarkaan nyt sitten. No, hyvä juttu tässä on se, että mä pystyn klippaamaan kaikkien niinku läpi. Reliable channel. Ai se parantaa meidät. Restart map. Go to next. Speedrun. Vitun speedrun. Legitismi. Ihan oikeesti, mitä vittua tää servo? Potkii mut koko ajan pihalle. Restart. Kertoo sinussa niin paljon sitten siinä tapauksessa. Mikä on? Ja syystäkin potkii. Mikä on servon reitti? Häh? Reitti. Niin, SV Max Rate on mikä? Mistä minä tiedän? Voi vittu. Saattaa kyllä selittää, koska mulla on rate-ostukset niin korkealla, että saattaa heittää sen takia pihalloisin laskea niitä itse asiassa. Kokeillaan ollaan kuolema. Niin, ei tahto. Onko? Eka asia, mitä mä teen, painan koota. Miten Tyrtsi ja Metaru on muka Observer minulla? Vittua. Ei oo mulla. Mulla näkyy. Mitä vittua? Okei, mikä toi juttu oli, mikä räjähti ja miksi me mennään nyt karkuun tai jotain? Alieneita tulee. Okei, Me halutaan paeta täältä. Meillä on Me avattiin portaali. Voi vittu! Mene! Luka kattoo tätä. Vähän siistiä. Tähän on tästä leffa-elvytystä tälle. What's this? Keuhkut? Autetaan sitä. Onnistuuko? Hyvä. Sukki hoita. Huutakaa kovempaa medic, niin se varmaan osaa paremmin hommansa. Kyllä se siitä vielä. Ota hetki. Hehe. No niin. Sisällys. Hauko. Eikö se... Mitä? Ampukaa se. Mitä se hiilas sen? Mitä? Joo. Mitä? Tule meidän mukaan. Tarkoitatko seuraa sitten meitä. medic hiilaa? Se sanoo teitä. Sulla tää ihan vitun oudosti. Kiva lamppu. Vähän siistä tää disco-moodi. Okei. Sitten maailmanloppu tulossa. Disco, jei! Disco Inferno. Se ei tukko meidän mukaan. Se tulee. Yes! Onks meidän kaveri? Se on sode. Haistakaa vittu. Ihan muutama. Oi.
Se kuolee muuta tohon. Kato. Sulla on pistoli, mulla on pistoli. Miksi Tyrtsi kuoli? Ai, Tyrtsi kuoli. Aivan smashed. No Tyrtsi voi sitten kuvaa meitä. Mitä survival mode ottaa paljon? Tää on ihan tyhmä tää survival mode. Eiks tää enää mitenkään pysty disabloida? Mitenkään. Absolutely no way. Okei, hei, Varmaan. mä kokeilen. Pitääks meidän Onko se sitten classic tyyliin... mode? Joo. Let alone create one. Voitte... Koita tota. Would you like to enable classic mode? No. Yes. Classic mode ole oikein. Toi, minkä mä laitoin chattiin, tunge se servun konsoliin. Okei. Koita sitä. Sen pitäis toimia. Sulla on tosi hienot Harry Potter-lasit. Oh. Joku sanoi mulle, että mä näytän Harry Potterilta. Onks me kuinka hiljaisella muuten? Mä vielä kysäsen nopeasti. Ihan ok kai. Noniin. Disabling. Oi. Oho, se täällä- toimikee. Oho. Mitä vittua? Ne on korjannut sen. Nyt me tarvitaan noin 2 tyyppiä takaisin. Kato. Tyrtsit ja sudet. Kato kuten mukaan. Mä menen ettiin niitä täältä alakerrasta. Hei! Mistä? Fuck! Kuolin.